kahvauttelija. Hae ensin alakautta kaulukseen. Blokkaa riittävän ylhäältä. Oma käsi blokkaa vastustajan kahva, ottaa kiinni. Syötä oma hiha vedon aikana omaan otteeseen. Uudestaan sama. Alakautta ensi blokki. Kiinni hihan kaksin käsi. Ja vedon aikana voimakäsi kiinni. Sama alku, jos vastustaja hakee hiha. Hyvä blokki. Kierrä ulkokautta läheltä omaa vartaloa. Ylös terävästi. Vedä. Ja omaan otteeseen. Uudestaan sama. Blokki. Puke hakee hiha. Läheltä vartaloa ylös terävästi. Ja vedon aikana otteeseen. Toinen tapa. No, otapa paremmin. Kyynärpää ylös ja taakse. Muuten samassa.